Mikä sun mielestä on niin kuin tärkein ominaisuus hierojana, kun toimii urheilujoukkueen mukana? Tuo on hyvä kysymys kyllä. Pitää olla semmoinen heittäytyjä. Pitää olla sosiaalinen, pitää ymmärtää, vähän olla semmoinen pikku keittiöpsykologikin, että sä jaksat kuunnella kaikkia. Ja sitten semmoinen asenne, että jos jollain pelaajalla on ongelma X, niin sitä ei lakasta mihinkään pöydän alle, vaan sitten otetaan X:stä kiinni ja ruvetaan hoitaa. Pitää olla tosi sosiaalinen ja ennen kaikkea kiinnostunut. Se kyllä sitten mukaansa tempaa kyllä se homma niin kuin hyvin nopeasti. Voisin kuvitella, tarvii olla vähän semmoista, pitää pystyä itselleen vähän nauraa, luulisin. Meille nauraa kyllä kaikki muukin kuin me itse, mutta niin oikeasti siis niin kuin sarkasmia ja itseironiaa ja mitä kaikkea näitä nyt onkaan, niin kyllä niitä saa olla niin tässä mä suolaan yhden valmentajan. On pakko kertoa, että me ollaan Eetun kanssa pari tämmöistä vähän pyöreämpää poikaa. Sehän on sitten yleinen vitsinaihe, että jos joku tuo munkit syntymäpäivänä, meille sanotaan, että montako oot syönyt. Tämä on se taso. Niin Merikiven Lauri näytti jätkille ylivoimapalaverissa kuvioita ja avasi tietokoneeseen ja sattui olemaan semmoinen taustakuva siellä, missä oli 2 hyljettä rannalla. No, varmaan usko, että ketkä ne oli ne hylkeet sitten. Joo, no pelaajathan innostui siitä vallan paljon. Se oli ihan huikea, koska seuraavana päivänä meillä oli Tapparaa vastaan vierasottelu. Siinä oli sitten avausviisikkoa pistetty kentälle ja kiekko oltiin tiputtamassa. Sitten sieltä tuli Tapsu, eli Tapparan maskotti, ja Harri Hylje sinne tiputtaa sitä kiekkoa. Yksi meidän pelaajista luisteli sieltä aloitusviisikosta kentälle sinne mun luokse ja sanoi, että kato, nähkö? Ja luisteli takaisin sinne omalle paikalleen. Että